Olle, sä välit kamera eteen. Nyt on siis perjantai. Ja mä oon lähdössä tekemään yhtä työjuttua. Mulla on aika hyvin kaikki silleen tehty, että näin ei tarvitse kauheasti. Mutta yksi haastattelu täytyy hoitaa ja sitten mennään ostamaan Katjalle synttärilahja. Ja sitten myöhemmin tänään on vielä Elisan 16V-synttärit. Nyt on haastattelu tehty ja nyt mä käyn parilla kaupalla ennen kuin hankitaan jotain ruokaa ja sitten mennään kotiin. Mä en kestä, kattokaa kun isoipäin vaatteet vastapuolella. Mä haluuta. Nyt mä menen Katokoon ja se on muuttanut tähän Eetu-aukion viereen. Siellä myydään niinku semmosia design-merkkejä ja paljon esimerkiksi suomalaisia koruyrityksiä ja kaikki. Tää on kyllä lemppari. Pitäis olla niin paljon enemmän kaikkia tällaisia, koska tää ilahduttaa mua joka kerta kun mä näen tän, vaikka tää on vaan tälleen maalattuja pilkkuja maahan. Nyt on lahjaustakset tehty ja toi Katoko on kyllä ihana. Siellä se on myyjä kuin Essi, jonka kanssa on tosi kiva jutella. Se on tosi hyvä myyjä, oikeesti. Mun tekisi mieli ostaa kaikki. Jos katsot tätä, niin terveisiä. Nyt on aika kaivaa kaikki paketointijutut esille. Ja mä oon säästänyt tämmöiseen laatikkoon kaikkia vanhoja pakkausjuttuja, mitä mä oon ajatellut, että voi käyttää sitten uudelleen. Just kun on tullut jotain Lush-paketteja, niin isoin tällaisia pakettikortteja. Niin näitä mä pystyn käyttämään jouluna. Ja just tommosia pieniä korurasioita, kortteja. Joku tämmönen Lushin kirjanen, missä on sairaan hienoja kuvia, mitä pystyy käyttää sitten paketoinnissa. Mutta nyt mä ajattelin, että mä käytän tällaista Lush-paketin mukana tullutta paperia tässä Katjan lahjassa. Sieltä Katokasta löytyi ihan sairaan sopeja kortteja. Ja nää oli putinki-merkkisiä. Taisi olla molemmat. Jep. Mut ihan sairaan hienoja. Katjalle mä ostin siis Design by Kieto-korvikset, koska mä tiedän, että se tykkää näistä ja tämän merkin koruista. Ja mä ostin tällaiset. Mun mielestä nää jotenkin näytti tosi paljon Katjalta. Toivotaan, että se tykkää. Elisalle mä ostin Helly Hansenin takin, mitä se toivo, koska se on oikeasti tarpeellinen lahja. Ja se vielä vinkkasi mulle itse siitä, että se oli hyvässä tarjouksessa, niin se maksoi joku tyyli 75 euroa tai jotain. Aika kallis lahja, mutta ehkä tolleen siskolle, joka täyttää 16, niin ihan ok. Mä laitoin sen tämmöiseen pakettiin, kun mä ajattelin, että se ei ehkä heti arvaisi, että se on takki. Vaikka se kyllä toivosta itse ja tietää, että mä ostan se. Vaikka mä en ole missään vaiheessa myöntänyt. Mutta kyllä se sen aavistaa. Mutta jos hetkeksi tulisi tästä paketista sellainen olo, että mä en ostanutkaan sitä. Vain kun tekee jotain, niin kissalta kyllä menossa mukaan. Oh my god, kattokaa mitä mä oon tehnyt meikilleni. Siis mulla on hirveä asukriisi ja meillä on kiire ja nyt mä oon sotkenut kaikki luomivärit tähän. Hyvä luoja. Nyt pitää korjata tilanne ja keksi äkkiä joku asu. Musta tuntuu, että mulla on kaikki vaatteet pyykissä, mut sit pyykissä ei oo kauheasti vaatteita, niin mä en oikein ymmärrä. Mulla on myös siis vaatekaappi niin sotkunen, että sieltä on tosi vaikea löytää mitään, niin se saattaa nyt olla syy siihen, että mä luulen, että mulla ei oo vaatteita, koska kyllä mulla on. Joku mekko olisi kiva. Mut sit semmonen toppi, mitä mä käytän ton yhden mekon alla, koska se on muuten tosi paljastava. Niin se toppi on pyykissä. Mä laitoin nyt tässä oma meko, kun mulla oli joku toinenkin päivä. Ja mä löysin tänne toisen
mekon alle, niin ei ole liian antava. Ja uudet pinnit päässä tietysti. Elisa Sintterit alkaa siis 6:00 ja me tultiin tän auttelemaan ja vähän naurattaa ehkä, kun mä huomasin, että papan auto on jo täällä pihassa ja kello on tosiaan 4:25. Happy birthday to you! Kiitos! Äiti laittoi nää mun eilä tuomat kukat tommoseen olutpulloon, näyttää sairausjokulta. Perinteinen kermakakku on kyllä ehkä paras. Synttärit on nyt juhlittu. Ja Katja, mun hyvä ystävä, on nyt Porissa. Se on siis muuttanut nyt syksyllä opiskelemaan Helsinkiin. Ja mulla on ollut se niin ikävä. Mä oon nähnyt sitä nyt varmaan 2 tai 3 viikkoa varmaan. Ja nyt se on Anniksella, mennään sinne viettää iltaa. Niin nyt kaupan kautta sinne. Oli kivat synttärit, on kiva nähdä sukulaisia ja perhettä ja kaikki perhetuttuja. Koska meillä on kyllä silleen hyvä poppoo. Aina tosi rentoo. Kello on jotain 1. Mä oon tullut just kotiin. Ja nyt mä katson vielä hetken RuPaul's Drag Racea. Mä oon kyllä ihan poikki. Mut oli ihanaa hengät kavereiden kanssa ja viettää niitä kailtaa. Ja huomenna me vietetään Katjan synttäreitä. Ne oli kyllä viikko sitten, mutta vietetään huomenna. Ja me mennään tekemään kukkaseppeleitä. Sitten me mennään aamupalalle kello 1 tai jotain. Ja sitten myöhemmin mennään vielä isommalla porukalla vissiin syömään. Ihan sairaan kivaa. Ja tänään oli myös ihana päivä, kun näki jotenkin paljon läheisiä ja kavereita. Mitä hauskempia päiviä on muiden ihmisten kanssa, sitä vähemmän tulee kuvattua. Mikä on tavallaan harmi, koska näillä videoilla mä oon tosi usein yksin. Just sen takia, että sit kun mä oon seurassa, niin mä en niin paljon kuvaa. Kun ei vaan muista, kun on niin hauskaa. Tai sit ei halua niinku... Ei halua jakaa niitä sellaisia hetkiä, kun kavereiden kanssa heittää läppää tai puhuu jotain syvällisiä. Niin sitten se pala, minkä te näette mun elämästäni, on tää, että mä oon yksi kotona. Mutta kommentoikaa ihmeiset, mitä ootte tykännyt tästä video joka päivä jutusta. Ja jos on jotain juttuja, mitä te haluaisitte nähdä näillä videoilla, niin kertokaa sekin. Et jos te haluaisitte vaikka, että mä puhun jonkun daily vlogin sisällä jostain aiheesta tai vastaan johonkin teidän kysymyksiin tai jotain tällaista, niin kommentoikaa. Mutta nähdään huomenna. Moikka!